Vauva nukke! Hei, minä olen Anna. Emman kanssa me olemme valitsemassa uimapukua. Wow! Kokeillaanpa tätä vaaleanpunaista. Mitä pidät? Siinä on 3 lammasta. Selvä, Emma. Kokeillaanpa tätä kirkkaan keltaista. Tämä uimapuku onkin sinulle liian iso. Entäs tämä? Onpa se kaunis. Siinä on rusetti. Pidätkö siitä? No, hei Emma ja Anna. Mitä te oikein teette? Hei, Pipsa. Me olemme valitsemassa uimapukua uimaretkeä varten. Tämä ei sovi. Hei, kokeile tätä. Minä pidän tästä. Oi, tämä uimapuku sopii täydellisesti. Hienoa, Pipsa. Valitsit kaikista kauneimman uimapuvun. Niin, minäkin menen hakemaan uimapuvun itselleni. Missäs täällä on uimapuku? Ei tämä? Ei? Ei tämä? Ei tämä? Ei tämä? Hei! Mitä neuvoksi? Minä keksin! Voi Pipsa, tämä uimapuku on sinulle liian iso. Pipsa, huomaatko, miten suuri uimapuku sinulle on? Ai joo, enkö minä saa tulla teidän kanssanne uimaan sitten vai? Pipsa, älä huoli, tietenkin sinä tulet kanssamme. Minulla on sinulle sitten yllätys. Jee, minäkin pääsen uimaan. Yllätys. Uimaan. Uimaan. Pipsa. Kärryt. Tule, Emma. Kiinnitetään turvavyö, eikö niin? Hyvä. Emma, minä tulin tähän viereesi. Haluan vierittää. Tämä on yllätys Pipsalle. Shhh. Mennään joo. Joo, mennään. Hyvä. Tule sinäkin kanssamme. Me tulimme uima-altaalle. Uima-altaalle! Hurraa! Jee! 1, 2, 3! Pipsa, odota! Sinä olet pehmolelu, et sinä voi mennä veteen noin vaan. Mutta sinähän lupasit, että minäkin saan tulla uimaan. Pipsa! Sinä voit uida tällä flamingo uimarenkaalla. Jee! Hihi. Oi, hurjaa minua! Hihi. Jee, kiva! Hihi. Emma, tule jo! Mitä sinä odotat? Hihi. Uimaan! Joo! Tule, Emma! Riisutaan kengät. Ja hattu. Noin. Ja veteen.
Noin. Katso, miten kivaa Emmasta on uida. Pidätkö sinäkin uimisesta? Voi, voitaisinpa me uida näin koko päivä. Emma, on aika tulla ulos vedestä. Noin, kuivataan. Posket, kaula, leuka. Mutta Pipsaa, Emma on vasta pieni. Hän voi vilustua, jos ui liian kauan. Emma kulta, voit leikkiä pallomeressä seuraavaksi. Pallomeri! Anna, mitäs minä sitten teen? Pipsa, me voimme ottaa aurinkoa kanssasi. Tässä on sinun lepotuolisi, Pipsa. Vai lepotuoli? No, levätään sitten. Vihdoinkin saa levätä. Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso seuraava video. Nähdään kohta. Hei hei! Vauva nukke! Emma, minä tulin sinulle ruokaa! Hei, minä olen Anna ja tässä on Emma. Voi, sinä olet ihan sottainen. Noin, nyt olet puhdas, Emma. Pipsa, miksi et antanut Emmalle lusikkaa syömistä varten? Minä tulen näyttämään sinulle, missä ruokailuvälineet ovat. Tule mukaan. Pipsa, lusikat ovat tässä laatikossa. Oho, eihän täällä ole pelkkiä lusikoita, vaan kaikkea muutakin. Aivan, Pipsa. Täällä on lusikoita, haarukoita, veitsiä. Anna, mikä tämä oikein on? Se on epätavallisen näköinen asia. Tämä tässä on vispilä. Jaha, mutta mitäs tämä sitten on? Leivontakauha. Vau, onpa täällä paljon kaikkea mielenkiintoista. Pipsa, etsi lusikka ja anna se minulle, ole hyvä. Jaha, tässä ovat veitset, tässä ovat haarukat, lusikat. Anna, minkä värin haluat? Ole hyvä ja anna minulle punainen lusikka, Pipsa. Tässä on sinulle punainen lusikka, Anna. Kiitos, Pipsa. Hyvä, nyt voimme ruokkia Emman. Pipsa, tuletko mukaan? Ei, minä haluan jäädä tänne tutkimaan näitä epätavallisia ruokailuvälineitä. Katso näitä lusikoita.
Jotta paita pysyy puhtaana, meidän pitää pukea ruokalappu. No niin, Emma. Hyvää ruokahalua. Hienoa, Emma. Söit lautasen tipötyhjäksi. Minä teen seuraavaksi Emmalle muovailuvahasta tomaatin. Valmista. Mutta hetkinen, millä pilkomme tomaatin? Pipsa, tuo veitsi! Veitset? Löysin jo. Kiitos, Pipsa! Seuraavaksi ruokitaan Emma lusikalla. Ei, Pipsa. Lusikka ei sovi tähän tarkoitukseen. Me tarvitsemme haarukan. Haarukka? Minä tiedän, missä ne ovat. Missäs ne haarukat olivatkaan? Hyvä, Pipsa. Kiitos. Noin, Emma. Tässä on sinulle tomaattia. Herkullista. Selvä, Emma. Pidätkö sinäkin tomaateista niin kuin Emma? Anna, minä löysin tällaiset omituiset tikut. Mitä niillä tehdään? Niillä voi syödä esimerkiksi sushia. Sushia syödään erityiseltä lautaselta. Tässä on riisistä tehtyjä palloja, joiden päälle lisätään erilaisia kaloja. Tässä on rapu. Tässä on lohi. Tähän tulee tonnikalaa. Ja tähän merilevää. Ei voi olla totta, miten kaunista. Minun suosikkini on lohisushi. Hyvää! Pidätkö sinäkin sushista? Hei, minäkin haluan kokeilla. Hei, miten tätä oikein tullut käyttää näitä kettuja? Minä aion syödä ihan vain haarukalla. Nami. Herkullista. No, mikä siinä? Haarukalla voi myös syödä. Emma, täältä tulee sinun suosikki tomaattiasi. Osaatko sinä jo syödä tikuilla? Laita peukku videoon ja katso, mitä teemme seuraavassa videossa. Näkemiin! Emma, syödään vielä vähän. Vauva nukke! Hei Anna, kuule, mitä sinä oikein teet? Hei, minun nimeni on Anna. Kuule Pipsa, minä valitsen siemeniä vihannesten istuttamista varten. Pipsa, arvaatko minkä vihanneksen siemeniä nämä ovat? Se on varmaankin tomaatin siemen. Aivan oikein, Pipsa. Ja näistä vihreistä siemenistä taas kasvaa kaali. Ja tästä sinisestä siemenestä kasvaa ihan varmasti munakoisa. Aivan oikein, Pipsa. Sinisestä siemenestä kasvaa munakoiso. Hanna, onko teillä porkkanan siemeniä? Aivan oikein, Emma kulta. Porkkanan siemenet ovat keltaisia. Hienoa, että sinulla on lempivihannes, Emma kulta. Pipsa, minkä vihanneksen sinä haluat istuttaa? Minä haluan istuttaa perunoita. Hyvä, Pipsa. Perunan siemenet ovat oransseja.
Tiedätkö sinä, mitä tarvitaan vihannesten istuttamista varten? Aivan oikein, puutarhatyökalut. Tämä on kastelukannu. Tarvitsemme tietenkin myös lapion ja haravan. Anna, laita nämä siemenet ämpäriin. Joo. Nyt laitetaan kaikki, mitä tarvitsemme, kottikärryyn. Hei, Pipsa ja Emma, haluatteko tekin kottikärryn kyyt? Joo, kottikärryn! Noin, kultaseni. Ja Pipsa. Hyvä. Valmiina, paikoillanne, mentiin! Perillä ollaan. Istu siihen, Pipsa. Emma kulta. No niin, tytöt. Oletteko valmiita tekemään kasvimaan? Minä menen haravoimaan hiekkaa. Minä menen hakemaan vettä. La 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 la. Minähän olen ihan selvästi viherpeukalo. Hienoa, Pipsa. Seuraavaksi pitää kaivaa pienet kuopat siemenille. Kuinka monta kuoppaa meidän pitää kaivaa? Me tarvitsemme 5 kuoppaa. Porkkanalle, tomaatille, perunalle, kaalille ja munakoisolle. Minä toin vettä. Joo. Emma, hyvä tyttö. Pipsa. Nyt on aika istuttaa siemenet. Joo, minä otan istuttamaan siemenet. Pipsa, odota. Unohdit lapion. Joo, istutetaan ensin peruna. Joo, tähän minä istutan perunan siemenet. Ja tähän kuoppaan tulee Emman suosikki porkkanan siemen. Tähän kuoppaan minä istutan munakoisan. Tässä saa kasvaa kaali. Tähän tulee. Nyt minä peitän nämä siemenet hiekalla. Noin, jo. Kaikki siemenet on nyt peitetty. Hyvä, Pipsa. Seuraavaksi meidän pitää kastella istutukset. Hyvä, Pipsa! Kastelit kaikki siemenet! Mutta jotta vihannekset kasvaisivat hyvin, meidän pitää rakentaa linnunpelätin. Hei! Mutta miksi me tarvitsemme linnunpelättimen? No siksi, että linnut eivät tulisi syömään meidän vihanneksia ja siemeniä. Hyvä, Pipsa! Minä menen hakemaan sen, mitä tarvitsemme linnunpelättimen tekemistä varten. Näillä tarvikkeilla teemme linnunpelättimen. Teippaamme tikut. Revitään pala. Tämä on variksen pelättimen runko. Se näyttää purjehdusveneen mastolta. Tässä on variksen pelättimelle paita. Loistavaa, Pipsa. Rungon päälle lisätään vaatteet. Tarvitsemmeko tätä ämpäriä? Kyllä, Emma kulta. Kiitos. Ämpäristä tulee linnun pelättimen hattu. Linnun pelätin on ihana. Niinpä, Pipsa. Laitetaan variksen pelätin nyt kasvimaalle. Pipsa, näittekö? Vihannekset kasvoivat jo! Ai, minun perunani! Porkkana! Oi, ja minun perunani! Linnunpelättimen ansiosta vihannekset saavat nyt rauhassa kypsyä loppuun. Onko sinustakin kivaa leikkiä kasvimaalla?
katso lisää videoitani. Hei hei!